Eli mitä nää kysyt? Yes. Sinne silmät. Minä olen Niko Rahkola ja huoltoteknikkona täällä Oulujoen vesivoimalaitoksilla. Työt on käyttö- ja kunnossapitotehtäviä. Välillä ollaan laitoksilla tehdään esimerkiksi ennakkohuoltotöitä ja vikakorjauksia tai suunnitellaan ennakkohuoltotöitä tai suunnitellaan esimerkiksi koneistokeskeytyksiä. Teknologia niin kuin oikeastaan on kiinnostanut nuoresta asti, että varmaan se alun perin lähti siitä, että kaikki mopot ja autot ja tämmöiset tuli silloin lapsena ja nuorena tutuksi ja peruskoulun jälkeen ajattelin, että no mikä ala olisi hyvä ja sitten ajattelin, että no tuo sähköala olisi teknisesti aika semmoinen mielenkiintoinen ja sille tielle ollaan sitten jääty. Mikko Korhonen, työskentelen Kaverion Industria Oy:llä käynnissäpitomestarina Oulujoen ja Emäjoen vesivoimalaitoksella. Kokemusta löytyy teollisuuden kunnossapidosta nyt yhteensä noin 20 vuotta. Eli ollaan täällä Muhoksella Leppiniemessä, missä on Pyhäkosken voimalaitos tässä tehtävässä vastaan Fortumin 11 vesivoimalaitoksen käyttö- ja kunnossapitotehtävistä. Näiden vesivoimalaitosten yhteisteho on noin 550 megawattia, joten puhutaan varsin merkittävästä osasta Suomen sähkön tuotantoa. Suurimmaksi osaksi vapaa-aika menee perheen kanssa, että ulkoilua ja luonnossa liikkumista, että se on aina mukava käydä vaikka jonkunnäköinen makkaranpaistolenkki, että käydään nuotiolla vähän istuskelemassa. Yleensä nämä teollisuusala on monesti reissupainotteisia ja tämä ala niin mahdollistaa sen, että pääsee joka päivä kotiin sitten hyvissä ajoin perheen tykö. Joo, eli harrastuksiin kuuluu kesällä nyt tätä maastopyöräilyä ja sitten jonkun verran tulee harrastettua maantiepyöräilyä. No jos kesällä ajatellaan, niin kalastusta, jotain metsätöitä. Moottoriajoneuvoja ensisijaisesti, niin kuin vanhoja mopoja on tullut entisöityä. Taitaa löytyä 5-6 kappaletta kuitenkin tälläkin hetkellä, että muutamasta on raskinut luopua. Kyllähän vesivoima-ala on semmoinen, niin kuin, että se varmasti pysyy niin kuin tulevaisuudessakin, että on semmoinen varma ala ja sitten toisaalta täällä pääsee niin kuin tosi hyvin itseä kehittää niin kuin teknillisesti, että täällä on vanhaa tekniikkaa, mutta sitten koko ajan tehdään näitä peruskunnostuksia ja modernisaatioita, missä tulee sitten uutta tekniikkaakin ja pääsee sitä kautta myös niihin käsiksi, että täällä kyllä oppii myös. Vesivoimalaitokset kykenee nopeisiin muutoksiin, jos tulee kulutustarpeita tai verkossa muutoksia tai tarpeita energialle, niin nämä koneistot taipuu sitten hyvin nopeasti semmoiseen. En mä tiedä, se on kyllä jotenkin mahtipontista katsoa, kun tuo vesi virtaa tuolla. Ja vähän niin kuin ensimmäistä kertaa olisi saanut pikkupoika uuden mopon, niin mukava aina tulla töihin ja nähdä, kun tuossa tehdään energiaa.